seuraavaksi. Mut nyt on keskiviikko, työpäivä ohi. Mulla on nyt vähän pidempi viikonloppu. Me lähdetään huomenna Benku ja Iikan kanssa tonne Kylpylään. Me ollaan pari päivää sitten yhdessä koko perhe. Ja sitten lauantai ja sunnuntai mennään Iikan kanssa sitten Kylpylään. Katsotaan loppuviikko vierähtää siinä ja mitä ihmeellistä otetaan videolle. Ensi viikolla sitten mä rupean puuhastelemaan tämän Chaser-kimpus. Katsotaan mitä kaikkea otetaan siitä sitten videolle. Mutta mä lähden tästä nyt kotiin päin Iikan ja Benku Venaan, niin palataan Hyvinkäällä päin. Sain vihdoin aikaiseksi tilata ne laudat siihen varastoon ja mä pääsen sen rakentaa sitten loppuun asti. Ja tänään tuli sitten toimituksella tuohon kotipihalle. Noi pitää kantaa tuonne toiselle puolelle pihaa ja sitten rupee asentelemaan kiinni. Kannoin osan laudoista nyt tähän ja tuolla sitten loput. En tuu tuskin tänään kumminkaan ehtii laittaa noit kaikkiin, niin sitten on tuossa sateensuojassa. Kerään vielä roskat pois ja sit rupeen laittaa noit lautoja kiinni ja mittailemaan. Sen vertaa tässä äsken tuli tehtyä, että noihin kulmiin tuli laitettu noin laudat ja sitten tonne ovien ympärille kaksi reunaa. Sit pitää noin yhdet reunat vielä tossa tehdä ja sit vielä räystäs laudotukset sinne. Mut kyllä se heti jo tuo vähän ilmettä siihen lisää, kun siellä on laudat kiinni. Ollaan parhaillaan menossa tonne Turkuun päin. Sinne mennään Kylpylä hotelliin. Inka tossa ajelee tällä hetkellä ja itse teen parit duunihommat tässä ja ei siinä se kummempaa. Lippu saatu. Toistepäin. Äikä. Nyt saavuttiin tänne Turkuun. Nyt ollaan tässä hotellissa. Mihin me Benku sit mennään? Uimaa. Ei kai siinä sen ihmeempää. Varmaan vaihdetaan kohta kuteet ja käydään tuolla kylpyläpuolella. Ja saa Benkukin taas vähän polskiin ja vaihtelu arkeen. On niin hauskaa. 3 tuntia vierähti aika äkkiä, oltiin sen aikaa tuolla polskimassa. Nyt laitetaan vaatteet päälle ja mennään tonne jonnekin puistoon. Benku saa vähän aikaa riehua sitten ulkona ja sen jälkeen käydään vähän safkaamassa jossain ja tullaan sitten backiin. Tultiin pyörähtää täällä Kupittaalla ja täällä on tosiaan jotain ulkoeläimiä kans ihan normipuistos. Et tosiaan tää on joku makee, että tänne on upotettu vissiin aika paljon furkkaa tänne paikkoihin. Täällä kaikennäköistä ulkoliikuntamahdollisuutta ja kaikki löytyy. Täällä on jotain lampaita ihan keskellä puistoa häkeessä. Täällä on ihan lapsille niinku liikennepuistokin ihan tässä puisto. Täällä on niinku kaikki. Täällä on kaikkea mahdollisuuksia. Mä en tiedä, että täällä on näin paljon kaikkea. Ihan vaan jossain puisto. Nyt on puistoa kierrelty ja tosi nopeasti tuli pimeetä. Nyt mennään autolle, käydään kaupan kautta ja katsotaan jotain safkaa. Ja sitten mennään backiin ja sitten se päivä rupesi olemaan aika lailla siinä. Huomenna kun mennään takaisin sitten tonne Vantaalle päin. Ja mä ajattelin, että mä käyn sitten illalla vaihtaa tohon ne hyljyt, ettei ne sitten jää tossa ajan kanssa taas roikkumaan. Nyt lähdetään tästä käymään kaupan puolella. Siinä on varmaan väsynyt kaveri. On se vaan hyvän näköinen. Tällä videolla me tuun asentamaan tai vaihtamaan tähän Previkseen ratin. Onks Benku hyvä video? Lämmöltä! Ei tässä aamulla oikeastaan muuta. Käytiin aamupalalla ja käytiin tuolla pari tuntia oltiin tuolla altailla. Ja nyt pakottiin kamat ja lähdetään sitten tonne Saloon päin. Käydään jossain ravintolassa ja sen jälkeen sitten mennään takas tuonne Hyvinkäälle päin. Nyt tultiin tänne Saloon ja mennään kattoo minkälaista safkaa tuolta löytyy. Ei se.
Nyt ollaan takaisin Hyvinkäällä, nyt on perjantai ja kello on tuossa 5 aika lailla. Mä lähden tästä nyt rullailla tänne työpaikalle päin ja sitten vaihtaa tähän Crowniin öljyt ja suodattimen. Ja sitten chaseriin jakopäärempaa ja vaihtaa kaikki tiivisteet, mitäköhän muuta oli. Katsotaan paikan päällä sitten, mut mä lähden nyt ajaa sinne päin. Mä en oo tosiaan nyt kauheasti kuvannut, kun mä halusin keskittyä tähän jakohinnan vaihtoon. Mä pitkään tappelin tossa, että mä saan ton kampiakselin pulti irti. Se huomaa mun otsasta, se huomaa mun kädestä. Mä tiesin, että siihen on jonkin sortin erikoistyökalu, mutta Jere lähetti mulle linkin sitten, että mitä jengi on väsänyt, niin mä väsäsin itse tällaisen työkalu tossa pikaseen. Ja sillä mä sain sit loppujen lopuksi jo kampiakselin pulti irti. Parhaillaan tossa mä nyt ulosvetäjällä vedän ton hihnapyörän tosta veke tosta noin, niin tää on jo käsissään tässä. Sen mä nappaan siitä seuraavaksi irti. Sitten mä saan sen alemman suojakotelon siitä pois. Mä pääsen tuohon vesipumppuun käsiksi ja itse tuohon hihnaa. On tässä joku se aikaa vierähtänyt, mutta ei tää mikään se kummosempi homma oo, kunhan vaan on oikeet työkalut. Nyt on tosiaan jakohihna otettu pois tosta päältä. Viskoa tulee tähän kiinni, niin se motin tästä irti, mutta tää hihnapyörä on niin kiilautunut siihen, että mä en saanut sitä siitä millään veke, niin mä otan ton vesipumpun kanssa pois ja sitten yritän pöydällä saada sen veke siitä. Mutta, hihna on nyt irti ja ensi viikon alkupuolelle sitten jää kaikkien tiivisteiden vaihtoja ja sitten uusi hihna paikalleen ja nippuun. Totta kai putsaa kaikki eka tosta kunnolla. Mut nyt mä tosiaan Crowniin vaihdan ne öljyt ja suodattimen. Sit kun ne on vaihettu, sit mä pesen auton ja lähden himaa päin. Huomenna aamulla lähdetään sitten Inkan kanssa sinne kylpylään päin. Alhaalla tämmönen 3 pultin luukku. Se avataan ja sit siinä on semmonen alumiininen kansi. Niin sitä löysäsin ja eli siellä on siis suodatin. Ja sit vaihan suodattimen sinne ja laitan kiinni. Ja tuolta sitten valutan öljyt pihalle. Siellä suodatin. Näin, ja ton tilalle uusi suodatin ja tiivistäjä. Tosta uutta suodatinta tilalle. Siellä tiivisteet ja tossa itse suodatin. Siinä on nyt suodatin laitettu ja tiiviste vaihdettu ja sen mä nyt pyöritän tonne paikalle. Tosi helpossa paikkaa on kyllä tässä vaihtaa. Tosta sitten proppu irti ja valuttaa öljyt pihalle ja sit mä otan noi tunkit ja noi renkaat ja laudat tuolta välistä pois ja lasken alaspäin, niin saa valua rauhassa tyhjäksi. Noin, öljyt nyt valuu sieltä pois. Ootellaan nyt hetken aikaa. Nyt on auto laskettu alas, eli hetken aikaa saa nyt valutella siinä ja sit mä nostan takas ylös ja laitan propu kiinni ja sit auto taas alas ja öljyt koneeseen ja se on aika lailla siinä. Sit mä isken ihan tätä Toyota-öljyä tonne koneeseen ja siinä meni joku 6 litraa muistaakseni. Tikusta katsotaan sitten. Nyt on öljysuutin vaihdettu, auto pesty ja kelpaista huomenna lähteä taas jatkaa matkaa. Mä lyön tän puljun kiinni ja lähden tästä nyt kotiin päin. Kyllä tää helmiäisvalkana on vaan makea, kun se oikeesti puhas ja valo loistaa siihen, niin näyttää tosi hyvältä. Saavuttiin just tänne järvisydämeen ja sitten Inka oli tästä väsänyt jonkun pyöräilyreissun meillä. Sähköpyörät tässä alla. Inka on kyllä hyvän näköinen tuolla kokonaisuudella. Joo, me lähdetään rullailla. No niin, nyt saatiin tuosta huoneen kulkulätkät tai kortit, mitkä liian onkaan. Ja mennään etsiä meidän mökki, otetaan auto vähän lähemmäs sinne meidän kyseistä mökkiä, vai mikä mökki huone onkaan. Auto siihen parkkiin ja meillä on tossa toi koppi, mihin me mennään. No niin, siinä on heti keittiö. Kurka taas vähän, minkälainen paikka on kyseessä. Siinä on pieni takka. Ikkunaa. Sänkyy. On kyllä makeen näköinen. Täällä on vessa. Täällä on suihku. Hyvät näyttää. Kylpyläpuolella tuli äsken käytyy. Oli hauska yhteensattuma. Törmäsi äijää, kenellä on 3 viikkoa sitten tullut turbomanuaali Mark 2. Ja juteltiin sitten siinä autoista vähän aikaa ja naiset sai kuunnella. Mut nyt tultiin tosiaan takas tänne ja käytiin suihkun kautta ja laitetaan vähän kletjuu päälle ja mennään sitten illalliselle. Mut joo, sit rupeski olemaan päivä aika lailla pulkassa. Huomenna sitten taas uusi päivä.
yö nukuttu hyvin, aamupalalla käyty ja tosiaan tämmönen paikka. Nyt me lähdetään tonne. Käytiin tässä Rantasalmella nyt tankkaa massaa. Lähdetään nyt kotiinpäin täydellä tankilla. Oho! Siellä R33 Skyline. Eka JDM-auto täällä päin. Se reissu on nyt pulkassa ja nyt ollaan kotosilla ja video rupes olemaan loppumassa. Mä kiitän kun jaksoit katsoa tämänkin videon. Ensi videolla sitten jatketaan Chaserin jakopää parissa ja ei mulla muuta kuin nähdään taas ensi videolla. Moro!